Ajeltiin siskon kanssa ja sitten molemmat siinä, että nyt on pakko hakea Jaska pois sieltä, että nyt ettei vaan käy huonosti. Muistan vielä sanoneeni, että ettei mene niin kuin narun päähän. Mä olin kyllä miettinyt sitä kaikkea. Se oli ollut mulla se resepti, että jos tapahtuu jotain, niin mä päätän päiväni. Aina poliisit sitten soitti, että löytyi kirje ja näytti siltä, että on sen ihan itse tehnyt. Niin mä menin jotenkin ihan sekaisin. Mä edes muista, mitä mä ajattelin. Mun ensimmäinen reaktio oli varmaan niin kuin suuttumus. Se oli niin odottamaton tapahtuma. Ei ole mikään ratkaisu. Suoraan sanottuna, että se on niin kamala temppu kaikille läheisille. Puhu vielä jonkun kanssa ja anna ihmisille mahdollisuus olla lähellä. Ei sitä voinut uskoa tietysti ensin todeksi ollenkaan. Siinä kuulumisia vaihdettiin puhelimessa, enkä mä arvannut siinä niin kuin minkään olevan pielessä. Ystäväni souteli veneellänsä viimeiset vetonsa viime viikon sunnuntaina. Juuri oli saunassa naureskellut partaansa, eipä eronnutta miestä huolet painaa. Sulle sytytän taas kynttilän ja toivon, että vielä ymmärrän, miksi liekki saapui kesken elämän. Olet valoa pimeän, kun sulle sytytän taas kynttilän. Esikoinen, moitteeton, otti faijan haulikon. Tragedian näyttämönä mökin porstua. Sydän nuori kultainen, sielun vanhan ihmisen. Seksikö sun aikas oli täältä poistua? Sulle sytytän taas kynttilän ja toivon, että vielä ymmärrän, miksi
ajattelen, että mun velini oli oikeasti väärässä siinä, että se luuli, että maailmasta tulisi parempi paikka, kun hän lähti pois. Olisit antanut auttaa. Sitä mä oon ajatellut tässä, että jos mä kerran vielä näkisin, mä sanoisin, että olisit antanut auttaa.